Tänä edellä menee freestyle-kuljettaja Sebastian Vestberg Kawasakilla. Ihan siinä perässä stuntaajokuljettaja Mikko Säkkinen Kawasakilla. Sitten pikkuhiljaa valmiina, valmiina. Katsotaan miltä näyttää. Yleisö antaa raikkuman taploonin. Sebastian Vehmäs. Ja varmistetaan, että kaikki on kunnossa. Näin vähän lämmittelyä. Sitten Vehmäri tulee täältä. Ja näin tuodaan sitrappia. Ja annetaan raikkuman taploonin. Täältä tulee. Mitä sitten tarjoillaan? Ja näin se käy. Sieltä tulee Hilflickeria. Kuljettaja Niko Säkkinen tarjoilee täällä parasta viidettä jäisellä kaviolla. Ja myös vuoristelee. Rampi on sitten pitkin päähän. Ja sieltä lähdetään. Ja tullaan sitten sisällä. Arvoisa yleisö, nyt se on teistä kiinni. Tuletteko näkemään backflipin eli takaperin voltti? Haluatteko nähdä? Ei taida riittää Sebastian Vestbergin. Haluatteko nähdä? Mukaan vain! Ei riitä vielä näköä näyttää Sebastian. Mikko Säkkinen ja Sebastian Vehmäri. Ja Sebastian Vehmäri. Ja nyt tullaan, katsotaan! Ja sieltä se lämpimät onnittelut.